Hei, tervetuloa uuden videon pariin. Tällä kertaa mä oon tämmöisessä kuplahallissa Espoossa, elikkä talvitreenejä. Mä päästän teet tänään kattoo, että miten mä teen ja miksi mä teen. Ehkä mä kerron jotain vinkkejä kanssa. Elikkä mä oon käynyt tuossa aikaisemmin salilla, niin kuin aikaisemmin varmaan näitte. Ehkä se tulee intro, kovat heitot. Ja sillä vähän kontrastivoimaa. Treenattiin nopeutta, räjähtävyyttä ja reaktiivista voimaa. Mut nyt vähän puttailua, vähän kevyttä heittelyä, kroppa vähän lämpimäksi, käsi lämpimäksi. Mä tykkään aloittaa sillä aika chillisti, koska ensin pitää lämmitellä, se on se sali. Ja sit pitää lämmitellä uudestaan ennen sitä varsinaista heittelyä. Ettei tulisi loukkaantumisia ja tää on myös hauskaa. Tästä on nyt helppo napsia vähän pöröi. Nää onkin bullseissa. Nää menee vasemmalla. Menisikö tääkin vielä? Joo. Ensi kesään pelkkää pöröä. Elikkä ekana ihan putterin liikkeelle. Vähän semmosia kevyempiä heittoja. Tatsia, ajoitusta, kulmakontrolli haetaan eka. Ja sit mennään midareihin ja fore. Tietenkin pitää olla joku päämäärä. Niin mä aluksi pistän tosta välistä, penkin ja roskiksen välistä muutama tonne takapenkille. Pikku hyssäflippi. Vähän matala, mutta aika hyvä. Flippaa. Se oli vähän vasuri. Sekä ei flipannut ihan tarpeeksi, mutta aika hyvä. Sitten pistetään pari antsaa. Ihan semmoista pehmeät, vähän nokkapystystä flexaa. Roskiksen ja tuon penkin väliin. Aika hyvä. Vähän leveämpää. Se pitäisi olla, jos se flexaa. Jep. Sitten pistää pikku hyssyjä näillä. Nää on vähän ylivakaampia. Samaan kohtaan. Nyt on vähän kyllä leveä. Se pitäisi olla hyvä. Mennään sitten tohon foreen. Eli mulla on taas A5. Yleensä pistän nää ensin, koska noilla A2, ne on ylivakaampia. Ne ei kerro niitä virheitä niin herkästi. Eli ensin mä lähden alivakaammilla. Koitan saada nää lähteä puhtaasti, silleen että ne lentää just niin kuin mä haluan. Ja siitä pystyy mennä noihin, koska sit noikin lentää paremmin, kun se kiekko lentää hyvin. Pistää ensin vähän sekalaisia, eli antsaa suoraan hyssyä tonne niinku takapenkille. Ja sit feidi. Joo. Nyt lähtee vähän liikaa antsaa. Jos mä pistäisin A2, niin se ei kertoisi niin herkästi virhettä, mikä tossa. Mut nyt pistää vähän flätimmellä. Nice. Pistää vielä yksi pikku hyssy tuolta. Aika hyvä. Sitten pistää vielä A2 custom stampilla. Mut pistää semmonen pikku skippi tuolta vähän leveältä. Pikku flexi ja skippi tuolta penkin takaa tonne takapenkille. Skippi. Se on bullseye. Mitäs meikän Prodigyn bagista oikein löytyy tänne reeneihin? Ensin vähän midarei. Tossa on A5. Superhyviä forelle, kans päkkärille pystyy heittämään tonne päätyyn asti. Mutta ihan luottokeikko kesällä. Sitten A2, muutama kappale. Pitää vähän flexiheittoa, forella flexei. Sitten ylivakaita hyssejä. Sitten pari midaria, M4, hyviä hyssyflippejä pystyy pistää. Mennään vaikka seuraavaksi näihin. Elikkä Seppo on antanut meikälle H1. Todella jyriä. Pystyy pistää flexei. Ja niin, näitä pitää aina pari bagissa. Ehkä lempärikiekko. Ehkä. Feedbackei. Tässä on vihreä, pirun vihreä, taas vihreä. Sitten on violettei kasa. 1.500. Näitä itse pitää ottaa pari lisää tänne. Nää on hyviä forelle. Ihan luottopannu forelle kesällä.
Ja itse asiassa tätä täällä on meikä ensimmäinen feedback ikinä. Mut no, luottopannui tosi hyvin, varsinkin reenaamiseen. Hysse suoraksi päätyy. Nää kertoo, että miten se heitto lähtee, hyvin vai huonosti. Sitten mulla on putterei. Tässä on oikeastaan 300 aika monta. Mä oon niinku puttiputtereita, mutta mä myös heitän näitä, koska näin mene mun kisaväkiin välttämättä. 300 PA3, pirun luotto. Sitten pari 500, sit vielä PA1. Toi on vähän tämmönen sekasikiö kasa, mutta se ei haittaa. Sitten vielä, tätä on kaikki ottanut, eli distance-pannut. Niitä on 7 kappaletta. Keltaisia hunttereja, 5. Noja aika ylivakaita hunttereiksi tai D2 muutenkaan. Ja sitten on pari suoraa kappaletta. Eli näillä on me toiminut tosi hyvin. Varmasti meidän loppu off-seasoni myös näillä. Ja sitten katsotaan miten nämä oikein lentää. Tässä on pari M4. Yleensä mä vähän niin lämmittelen näillä vauhiottoa ja feedbackkejä ja sitten distancepannuja varten. Mä pistän semmosia suoria, mitkä vähän flippaa, menee tonne isoon maaliin. Tonne matkaa semmonen 100 metriä aika lailla. Ehkä vähän alle. Joo, aika paljon vasemmalle. Tässä se just näkee, että se ajoitus muuttuu tuosta paikaltaan heittämisestä vauhin heittämiseen. Eli nyt vähän korjataan tota. Pari backeria heitetty. Nyt mennään pari forea. Ja tässä kans feedbackilla mä tykkään hakea sitä ajoitusta siihen. Ja myös varsinkin tää 500, niin mä tykkään heittää kisauskin forella. Eli tää kertoo mulle, kuinka hyvä mun fore on tänään. Kevyet vauhit ja rento. Keskitytään siihen, että se olisi mahdollisimman smoothi tuo ajoitus. Se meni sisään, eli se oli hyvä. Nyt pistää pikku hyssö tosta. Se oli vähän matala, sen takia se oikeastaan flippasikin ton verran. Eli vähän ylemmäs toi, niin se olisi mennyt ihan sisään. Vaihdetaan sitten feedback backerille. Nyt se mihin mä keskityn tässä backerissa on, että kaikki on smoothia, mitä mä teen. Plus sitten se, että mun käsi ja kroppa on niinku synkassa. Eli jos mun yläkroppa lähtee kääntymään, mutta käsi jää pois siitä rytmistä, niin se ei ole hyvä. Teho menee ja tarkkuus menee. Eli mä koitan keskittyä siihen, että se käsi ja kroppa toimii synkassa. Se oli aika hyvä. Mä pistän vähän matalemman tohon. Suoraan maalia kohti. Jep, täydellinen. Mä heitän nyt vähän tonne ylemmäs. Tuo iso verko yli kevyesti. Ja teinkö mä ihmeitä tossa? En. 100 metriä matkaa, verkolla korkeutta ehkä 15 metriä. Kiekko oli siitä vielä pari metriä ylemmänä ja jatko vielä menemistä. Ja näyttikö siltä, että mä heitin kovaa? Niin ei. Jep. Mut hei, siirrytään sitten tuohon foreen. Kesällä tulee useasti semmosia tilanteita, että pitää pikkusen pistää kiekkoa antsaa. Sitten se pitää sen kulma ja sitten lopussa palauttaa suoraksi. Niin talvella hyvä reenata, varsinkin jos on tommosia gäppejä. Mä ensimmäisiä pari en nyt pistä siitä, koska mä en usko, että mä osun siihen. Niin pikkuhiljaa sit haastetaan itse enemmän. Aika täydellinen. Eli tässäkin mä kuvittelen, että meidän pikkuhiljaa ajoitus pysyy. Sit kun jalka osuu maahan, niin sen jälkeen lähtee ja kaikki keskittyy siihen viimeiseen. Eli heitto toimii silleen, että ensin lähtee nilkka osuu maahan, sitten lähtee polvet, lantio ja aina kun se vähän liikuttaa, niin se pysähtyy, sitten se menee seuraavaan, se pysähtyy, sitten lähtee hartiat, se pysähtyy, sitten tulee käsi ja viimeiseksi heitto. Eli sellainen palapeli. Alhaalta, se on se ruoska, mistä kaikki aina puhuu. Se lähtee alhaalta ylöspäin. Pistää Sepo H1 flexei. Lähdetään hakea semmoista matalaa linjaa. Elikkä nyt kun se on matala flexi, niin se reachbackin pitää olla täällä ylhäällä. Jos se on täällä, niin siihen tulee tietyllä tavalla sitä roundaamista ja se ei ole yhtä tarkka. Elikkä semmonen suora linja tästä ja siihen irrotuskohtaan. Vähän lähti ylös.
Mut hyvää suuntaan lähti. Sitten tää on siis aivan törkeen ylivakaa. En osaa sanoa, että lentääkö tästä tonne asti, mutta tähän pitää pistää kyllä paljon antsaa. Sitten vielä vika. Just tommonen matala. Hytty! Toi on paljon alivakaampi. Toi oli siis viime kesänä ihan ykköskiekko. Huomaa, että se on kulunut aika paljon tosta. Tässä on oikeastaan meikäläisen reenit. Nyt en heitä vielä näitä distancepannuja. Hei, kiitos, että katsotte videon. Tällä mä reenaan oikeastaan tän talven. Tietenkään tää nyt kameran kanssa muuttuu vähän tää reeni, mutta saitte vähän ideaa, mitä mä teen, mitä mä ajattelen ja miten sen heiton pitäisi toimia. Kyllä siinä taisi pari vinkkiä lipsahtaa kanssa. Ja hei, kiitos, katsot videon näinkin pitkälle ja tykkää tilaa. Muistakaa käydä seuraa IG:stä K-Kuoksa. Meikä sinne postailee päivittäin tavaraa. Ja sit itse asiassa mä näin kanssa semmosen jutun, että suurin osa teistä ei oo tilannut mun kanavaa, joten tilaa kanava, niin meikä tekee tänne useammin kontenttia. Ja joo, seuraavan videon parissa nähdään. Morjes!